Mistä? Auto. Kuningatar on tulossa. Meillä on täällä turva Bobby-partio johdattamassa tuoreen. Nyt taisi tippua kyydistä jotain. Nyt tarkkana, ettei joku terroristi vie vaunuja. Sieltä he saapuvat tyylikkäästi, arvokkaasti, lipuen. Hirttaako kaasu kiinni? Ei. British Family. Hyvät naiset ja herrat. Raisulumoos 30-vuotisessa terassikakisassa saamme kuninkaallista väkeä tänne paikalle. He ovat kaikki siellä. Hello. He ovat kaikki siellä. Koko perhe. Nyt on pakko, he nousevat autosta, harrastunnelma, tämä on juhlavaa. Hello sir, how are you? No. Yes sir. First lady. Maybe if it's okay for you, I keep my microphone for you. You can tell why you are here. Thank you. It's wonderful to be here. I may introduce my beautiful, lovely wife, Kate, and Prince George. I learned some couple of words Finnish. I think it's better maybe to continue in Finnish language. Hyvää iltapäivää Kuusijärvi. Todella mukava olla täällä tänään. Me tulimme tänne ja kuten huomaatte, Prince George on paljon saanut jo painoa yhdessä kuukaudessa. Prince George painaa tällä hetkellä 75 kiloa. Suosikkiruoka on tissi. Paljon maitoa sisältä ruokavalio. Paljon on siitä myös juteltu, että Kate on tosi laiha, anorektik. Minä laittaa Kate karppaamaan. Ja Kate on nyt syönyt punaista lihaa pelkästään. Ainoastaan punainen maito painaa 90 kiloa nyt. Oli erittäin mukava saada kutsu tänne. Tuli äitipakkaus, lähetettiin täältä Suomesta Kela lähetti. Siellä oli myöskin kutsu tänne terässikaniska kilpailuun. Ja päätimme alkaa kova harjoittelu. Iso problem oli se, että George ei osaa kävellä vielä. Nyt alkaa parhaimmat valmentajat koko maailmassa. Ja kuka on parempi kävelijä? Valentin Kononen, Sari Essayah. Ja eilen oppi kävelemään Baby George. Haluatteko nähdä, kun George kävelee? Laitetaan käsi yhteen. Prince George. Hyvä. Ensimmäisenä tuletaan isilo. Oi noin. Vähän vielä, pikkasen. Hyvä. Hei, laita vaunu. Paljon on muita lajeja myös tässä mukana. Täytyy pyöräily harjoitella. Pyöräilyn parhaat valmentajat maailmasta löytyy Lance Armstrong. Monta kertaa voittanut Tanskan ympäriajon kilpailun. Ja on paljon juoksijoita. Nyt on hyvin juoksijoita vapaana. Jamaikalta saatiin paljon valmentajia. Ei ole mikä kiire mihinkään. Tyson Gay. Vaikka ketä. Muita lajeja, uinti, tiukka kilpailu. Mieti, ketä on sellainen uima legenda. Ei Ian Thorpe, ei mikä muu. Joku hyvä matchi täytyy löytyä. Me keksi suomalainen loistava uimahyppy löytyy internetissä. Esko Eerikäinen. Juontaja, uimahyppäjä. Juoksu, hyvä laji myöskin siinä kaikkea. Mutta kaljajuonti oli kaikesta vaikea. Mikä löytyy hyvä valmentaa siihen? Juoda Britanniassa paljon olutta.
Mutta menee jo 11 kiinni kaikki paikat. Ei voi juoda pitkään. Vähän harjoitella. Tulemme 3 päivää aikaisemmin tänne harjoittelemaan. Menee Suomen Antali. Kuule, siellä on guru tässäkin lajissa. Tauski Peltonen. Täydessä iskussa olemme nyt tähän kilpailuun. Hyvä matchi tulee varmasti. Mennään tausilla alusta loppu. Ja vielä Keito on tunnettu tästä tyylikkuudesta. Me otimme Marimekon Asun. Tämä kuosi on suora kopioitu lastenkirjasta. Mutta täällä mennään. Thank you very much for having us here today. Thank you. Kiitos. Thank you, sir. It was pleasure to have you. It is pleasure to have you here. And is it so that you need help to turn around car, or can you manage by yourself? Okay, you manage. Okay, yeah. All right. This is something new in Teräsika competition. Teräsika on saanut uuden käänteen. Todella tulemme liittämään ensi vuoden mainokseen kuninkaallisen kruunu ja royalin leiman. Ja kuten huomaatte, niin brittiläisestä autosta siitä ei löydy pakkia. Ne ovat menossa jo näin. Minä muistelinkin, että ei niistä pakkia ole. He ovat jatkamassa tuonne pyöräilyreitin suuntaan. Mutta vielä aplodit Royal Family! Ja mahdollisuus olisi seuraavan joukkueen tulla tänne